Nyt lähtee sitten ensimmäinen video maailmalle. Veteraanikuulantyöntöprojekti on alkamassa, tai varas lähtö siihen, ja ensimmäiseksi käydään vähän läpi, että mitä ominaisuuksia se vaatii, että pystyisin ensi kesänä sitten työntämään mahdollisimman pitkälle. Vahvuuteni on aina ollut mun jalat, mutta jotta jalkojen voimaa saadaan kuulaan, niin tarvitaan myös vahvaa keskivartaloa ja siinä mä uskon, että mulla on eniten tekemistä. Leikkauksen jälkeen niin on hirveästi vatsalihaksia harjoitellut ja nyt tehdään sitten tänään semmonen ensimmäinen niin sanottu tason testi. Katsotaan kuinka surkeassa kunnossa ollaan ja kuinka paljon töitä on edessä sitten ennen ensi kesää. No niin, ensimmäinen testi ja ainoa tällä videolla, koska varmaan ei jaksa muutakaan tehdä tämän jälkeen, niin voimapyörä. Tää on itse asiassa mulle ihan uusi asia, että en aktiiviaikoina käyttänyt tätä treenimenetelmää, mutta vaikka tiesin, että hyvä liike onkin, ajattelin nyt kokeilla, että kuinka surkeassa kunnossa ollaan ja sitten parannetaan tästä. Mutta katsotaan miltä näyttää. Kuten huomaatte, niin aika surkeassa kunnossa vatsalihakset tällä hetkellä on. Tässähän pitäisi päästä melkein vaakatasoon ja multa jää varmasti puoli metriä rinnasta lattiaan. Tää itse asiassa jopa pikkasen sattuu siihen avanteen kohdalle, että heikkouksia on. Joutuu varmaan varovaisesti lähteä liikkeelle, mutta parin kuukauden päästä tehdään uudestaan videon kanssa ja katsotaan, että paraniko yhtään. Toivottavasti jonkun verran ainakin. Nyt on sitten julkinen paine siihen, että pakko tehdä tämä video uudestaan ja silloin suoritus on oltava paljon parempi. Tarkoitus olisi sitten vielä koko talven ajan tehdä tämmöisiä pieniä videopätkiä kuulantyöntötreeneistä ja siis ihan mun veteraanihommista. Käydään samalla läpi kaikki tärkeät harjoitukset, mitä pitää tehdä kuulantyöntäjänä ja jatketaan myös tällä keskivartalo-teemalla. Muutama semmoinen spesiaaliliike, mitä mä oon itse tehnyt, kokenut hyväksi, niin näytän ne. Samalla katsotaan, miten mä kehityn niissä. Toivottavasti mä en ole siinä yhtä huonossa kunnossa kuin tässä äskeisessä. Mutta jatketaan treeniä.